M-Radion tämänkertainen juttu on kaikkien aikojen parhaasta kotimaista kehonrakentajasta, valmentajasta, mentorista, persoonasta ja kuuleman kodinhoitajastakin. Masurheilija Marko Supermassa Savolaisesta. Tarinoita ja huhuja on tuossa vuosien varrella ollut ja mennyt tuhansia, mutta nyt otetaan selvää oikeasti, mitä miehillä on mielessä tällä hetkellä ja pitävätkö huhut vuosien varreita paikkaansa. Pikkasen myös katsotaan mennyttä ja ehkä jos Make suostuu valottamaan tulevaisuutta, niin uskon sen myös kiinnostavan kuuntelijoita. Eli pitemmittä puhetta, tervehdys Marko. Moro, moro. Vihdoin saatiin aikataulut sopimaan. Kyllä. Tai löydettiin väli, että mä en nuku. Näinpä. Tässä on yritetty muutama viikko nyt näistä tätä aikataulua tässä saada sovitettua. Lähinnä ei niinkään haastattelijan puolesta, vaan lähinnä tämä massahirviön puolesta, niin se nukkuu melkein aina. Niin. Mutta nyt ollaan vihdoin ja viimein tässä tilanteessa. Niin. Mutta nyt kun summataan mennyttä, varmaan viimeistä 20 vuotta, onko lippitempikin, niin mitä 25 tekisit? About. No niin, no 25 vuotta, niin mitä tekisit eri lailla vai menisitkö saman reitin uudestaan? No kyllä eri kengillä mentäisi, että en ihan samaa polkua kävelisi. Täytyy sanoa, että aika kivinen tie on tullut käyttöä. Ja, oikeastaan yksi iso virhe siellä on matkalla, joka heijastuu kaikkeen muuhun tekemiseen. Tai heijastuu niin menestymiseen, mihin olisi ollut mahdollisuus ja kaikkeen muuhunkin oikeastaan elämään. Eli se huumekokeilu olisi saanut jäädä täysin niin kuin. Et sen muuttaisi, jos vaan aikaa pystyisi kääntämään taaksepäin. Et se on se yksi iso asia, mitä muuttaisi elämässä. Kyllä. Siinä on vähän nuorille urheilijoillekin vähän semmoista painavaa asiaa varmaankin. No on joo. Varsinkin tässä lajissa niin se on, liikkuu kaiken näköistä tavaraa ja on helppo siirtyä toisesta toiseen. Ja kyllä saa niin tarkkana olla, ettei lähde väärille poluille. Moni sanoo, että kaikkia asioita kannattaa kerran elämässä kokeilla, mutta se ei todellakaan pidä paikkaansa. Mutta monta asiaa, mitä ei kannata kokeilla sitä ensimmäistäkään kertaa. Juuri näin. No entäs sitten tämän päivän tilanne? Tuo kunto ja ulkoinen olemus näyttää sellainen varovasti sanottuna henkilökohtaisesti ainakin kohtuu sellainen massiiviselta. Niin mikä tämän päivän tilanne on? Massiivinen, että se on niin suhteellista minun mielestä massiivinen kehonrakentaja, 140 kiloa, että aika hoikka poika tällä hetkellä, mutta ihan muuten hyviä asioita. Oli tuossa 2 kuukautta, oli kaikennäköistä remppaa, rupaus, joka on tuo perussairaus, tuo munuaisässäkkä, niin aina kun tulee sitten jotakin, ne tahtoo pitkittyä, ettei lähde ihan niin kuin helposti pois kaikki infektiot sun muut. Että 2 kuukautta meni, melkein päivääkään ollut terve, mutta nyt on taas tässä saanut olla suht hyvissä fiiliksissä. Että on pystynyt reenaa hyvin ja syömään hyvin, että kaikki tällä hetkellä ok. No niin, no entäs sitten tuommoinen ihan oikeastaan niin kuin nuoren miehen tämmöisestä varmaan jokaisella niin kuin henkkohtaisestikin ollut itsellä, niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhettakin niin joskus, nuorena miehenä oli esikuvina tai sanotaan tämmöisenä, jota seuraili mielellään lehistä ja muuta, niin oli tämä Flex Fever ja sitten oli Lila Brada. Ja sitten ehkä vähän semmoinen massiivisempi kaveri, vähän eri lailla treenaava, sitten oli tietenkin tämä Dorian Yates, mitä sitten tuli seurattua. Oliko sulla esikuvia nuorena miehenä? No silloin ihan alussa oli esimerkiksi semmoinen kaveri, silloin 16 kesäisenä kuin Mike Quinn. Moni vanhempi kaveri varmaan muistaa sen. Ja sitten yleensäkin mä oon arvostanut semmoisia kavereita, joilla on niin kova työmoraali. En niinkään. No okei, Flexin Feederin kropasta mä tykkään, mutta sitten taas se ei ole niin kova ehkä tekemään töitä kuin joku Yates, että sen takia mä pidän Yatesista enemmän. Että on paljon Yatesin videoita katsoen ja tykkään kaverin tyylistä tehdä tätä hommaa. Että semmoinen ei välttämättä niin lahjakas kaveri, joka on kova tekemään töitä, niin se aina säväyttää enemmän kuin semmoinen, joka pääsee vähän helpommalla. Niinpä. No entäs sitten, kun ajatellaan sitä, ihan poiketaan taas asiasta 7, niin
Tietysti tuota, tämänhetkinen tämmöinen markkinatilanne täällä Suomessa, jos ajatellaan näitä, että onko tulossa uutta supermassaa, kun sinä lopetat jossain vaiheessa tämän, niin onko semmoista niin sanottua manttelinperiä ja onko sitten tällä hetkellä muita mielenkiintoisia semmoisia kehorakentajia, jota aina itse niin kuin seurailet tai vähän katselet ne koittamuksia? Supermassa on vähän matkaa vielä, mutta ei vaiskaan. No on niin nuorissa, esimerkiksi tuo kotipojan Pekka, joka on paljon ollut esillä, niin, joka oli edellisessä radio, M-radio haastattelussakin, niin siinä on kyllä kaverissa potentiaalia. Totta kai Pekalla on kivinen ja pitkä tie vielä eessä, mutta kaikki edellytykset on mennä pitkällekin, mutta tosiaan tuo nuori kaveri ja paljon töitä eessä. Se aika näyttää, mihin Pekka pääsee. Ja sitten yksi mielenkiintoinen kaveri, tuo Mursu Ilkka, on jollain tavalla. Mä tykkään Ilkasta paljon. Että se siirtyi voimannostoista kehorakentajaksi ja aika kova rekordi on tuossa. Että ei ole kertaakaan ollut mitalia ulkopuolella, kuusi kisaa takana. Että se Ilkka on semmoinen mielenkiintoinen kans. Että kun se saa tuohon roppaan varteen vielä sen 5 kilo lisää, niin se on aika täys sataseen, että sit se on kova. Ja tietenkin Ovaskaisen Mikko, tiimikaveri, mästiimikaveri, on mielenkiintoinen nähdä syksyllä, miten se on kehittynyt. Ja tietenkin Vileniuksen Peterin vaihtolajia klassikista kehorakennukseen, että Peteriltä ottaa paljon, kun mä tiedän, että siinä on myös semmoinen kaveri, joka on tinkimätön tekemään töitä. Ja varmaan kääntää kaikki kivet, että saavuttaisi sen, mihin on matkalla. Et kyllä siellä on mielenkiintoisia nimiä, mutta pitkä on ja kivinen on tie, sen mä tuun sanomaan. Että, mutta ei sinänsä, peli ei ole menetetty, että ehkä voidaan manttelinperiä joskus löytääkin vielä. On, mutta se vaatii sitten, niin kuin, sanotaanko, hirveätä omistautumista tälle asialle, että se... Ainakin se minulta on vaatinut. Eikä en se tiedä, varmaan kyllä se kaikille, jotka haluaa sinne, niin kyllä se vaan... Kyllä siinä joutuu monta asiaa lyömään sivuun unelmien eestä. Kyllä. Ja se vaatii kumppanilta ennen kaikkea tosi paljon, että siellä sitten pitää olla aika ymmärtävä se parempi osapuoli, joka aikoo katsoa 20 vuotta tätä touhua. Niin ne on erittäin harvassa. Sen takiahan sullakin täytyy korihoitajana luultavasti toimia näin. Kyllä se mulla... mä pyörin täällä kämpillä ja sitten Hanna tekee muita hommia. Kyllä, mutta Hannakin on kuitenkin nyt innostunut tästä kisahommasta, niin mites se, että ootko vahvasti taustatiimissä mukana Hannan projekteissa? Ikävä kyllä pakko olla. on se hyvä, että harrastaa, mutta sitten tuo kisaaminen aina se on niin... Se on niin raaka, varsinkin naisen kropaalle se on tuo diettaaminen ja kaikki, niin se on tosi raakaa. Yksi esimerkki voi ottaa tässä, se kevät, kun Hanna kisasi, niin yksi sarja siitä. Siinä oli 8 kilpailijaa, 4 sairasta kilpailijaa vajatoimintaa, eli puolet sen sarjan tytöistä kisojen jälkeen. Joo, kuulostaa aika raakaa peliä. Että miettikää, että jos nää on siellä 8 ja saat elinikäisen lääkityksen siitä. Oho, kuulostaa aika rankalta. Niin, se on niitä valintakysymyksiä. Ne on niitä nimenomaan. Se niin huolettaa tässä Hanna-hommassa, mutta se tykkää tosi kovasti tehdä. Kova tyttö reenaa, täytyy sanoa, että en ole nähnyt. No, se on itsekin nähnyt sen treenejä ja voin sanoa, että moni kovaa treenaava äijäkin jää kakkoseksi. Kyllä, se kovasti hommia tekee, mutta kisoista en tosiaan tiedä milloin on menossa. Toivottavasti ei ikinä. No miten, taas kun palataan tähän asiaan, niin miten sulla menee nuo päivärytmit, niin kun, jos ajatellaan tämmöistä normaalina reenipäivänä, lepopäivänä, ja sitten paljonko oikeasti nukut per päivä? Siitäkin aina kuulee kaiken näköisiä urbaania legendoja, heittoja, että paljonko Make nukahtelee päivä aikana. No päivärytmi on jos on 2 reeniä, niin se on, mulla on muutenkin, mä elän vähän semmoista niinku omitusta aikaa, että se jostain syystä kääntyy vaan niinku se rytmi päin peetä suoraan sanottuna. Elikkä
herää ehkä 2 aikaa päivällä. Sitten syön siinä, nukun vielä vähän. Sitten lähden salille eka reeni, sitten tuu sieltä syö ja nukuun ja herään ja syö ja mei salille ja tuu ja nukaa. Ja aika pitkälle siitä mennään. Ja se mun unimäärä, niin kyllähän mä oon nukkunut paljonkin. 90 tuntia yöllä ja sitten tunnista 2 päivällä. Eli myöskin joskus aikana oot nukkunut vielä enemmänkin. On joo. Ja joskus se johtuisi myös siitä sairaudesta silloin, että silloin oli tosi väsynyt. Mutta ihan vaikka ollut tervekin, niin on kyllä pyrkinyt unesta pitämään kiinni, että sitä tulee riittävästi. Eikö se tässä lajissa aika oleellinen tekijä olekin tuolla huipulla? Kyllä, se on palautumisen kannalta erittäin tärkeää. Että... Vaikka aina monesti kuulee, aina itsekin luuleena niin, että luulee olevansa semmoinen, jolle riittää tietty määrä. Vaikka puhutaan vaikka 6 tunnista ja ajattelee sillä lailla, että kyllä se mulle riittää, mutta se on aika virheellinen juttu. On joo, että nyt jos esimerkiksi semmoinen 6 tuntia nukkuva kaveri, vaikka se itse luulee, että kaikki on ok, jos mä antaisin unitutkimuksen, niin hyvin todennäköisesti siellä olisi jotakin semmoisia oireita, jotka viittaa, että nukkuu liian vähän. Ja varmasti se, että vielä se kehitykseenkin luultavasti, jos yrittäisi vielä treenata kovaa, niin kyllä, kyllä. Vaikuttaisi aika lailla. Ihminen tottuu kaikkeen, mutta ei se optimaalinen tila ole, että se mä väittäisin, että tässä tilanteessa on mitä enemmän sen paremmin, koska aina kun nukaat, niin erittyy kasvuhormonia ja muutenkin keho korjaa itseä unessa, niin sanoisin sen järkikin, että se on hyvästä. No mitä enää lepopäivänä teet sitten? En mitään. Nukut. Nukuu ja syö. Niin. Syöt. En oikeastaan mitään. Välilläkään jos on joku ohjaa salilla tai jotakin käyvää semmoista, niin niitä sitten hoitelen pois tuossa. Mutta en mä oikeastaan hirveästi tee yhtään mitään. Joo, äsken jos vähän sivusikin tuossa tuo treenihommaa, mutta paljonko tällä hetkellä menee monta treeniä menee niin kuin viikoittain tai lähinnä, että paljonko sulla tulee tuntimäärittäin treeniä viikossa ja tuleeko aerobista puolta ollenkaan? Tällä hetkellä ei aerobista puolta ollenkaan. Treenit on sen verran pitkiä, niitä tulee 2 päivää, semmoista tunnisettiä. Ja 2 lepoa yleensä menee mulla se systeemi. Joo. Paljonko sulla tunnissa tai tuntimääräisesti menee viikossa niin kuin salilla fyysisesti? Ajatellaan siihen, ei puhuta pelkästään treenistä, vaan siitä, kun menet sen, teet lämmittelyt ynnä muut ja tulukana sitä salit. Lasketaan, että se olisi 4 päivää. 4-5 päivää ja... Olisi lähempänä 20 tuntia tai... Olisiko joku 15, 17. Kyllä, joo, näin. Lähempänä. No on siinä jo. Yhdellainen yksi työstähän se käy sekin. Että. Käy se. No mitäs tuo eväspuoli sitten? Paljonko sitä kurlahtaa kurkusta alas päivittäin? No niin tällä hetkellä kaloreita menee tähän mä laskin tuossa. Reenipäivänä olisiko 3600. Että aika vähän loppu. Mä oon aina ollut vähän ruokainen. Ja siitäkin suuri osa tulee ravinteina. Eli maltua tulee reeni aikana. Kummankin reeni aikana 100 grammaa. Ja sitten paljon aminohappoja, EAA:ta ja BCAA:ta. Tulee joka aterialla 6 kertaa päivässä syö, niin tulee 20 grammaa EAA:ta. Sitä menee se 100 grammaa. Joskus enemmänkin päivää. Että ei tuo pikkupurnukka kovin montaan päivää kestä. Kyllä sinä saa tukkupakkaukset ollut käytössä. Ämpärit niin sanotusti ei riitä enää purkeista, vaan puhutaan ämpäreistä. No sitten lähinnä tuo... Tulevaisuus, että onko kisasuunnitelmia tai muuta vastaavia isompia projekteja tulossa ja joskus kun jäät eläkkeelle niin sanotusti näistä hommista, niin mitä se on se eläkepäivien homma? Onko se tuolla valmennuspuolella vai onko se jotain ihan muuta kuin tämän lajin piirissä? No yhdet kisat mä ainakin haluaisin käydä, mutta tosiaankaan ei ole yhtään varma, että pystynkö käymään. Koska tosiaan tuo sairaus vähän semmoinen, että se on niinku melkeinpä pahin mahdollinen tähän lajiin. Eli on, ei saisi tehdä niinku oikeastaan mitään, mitä tämän lajin eteen pitäisi tehdä. Eli kompromisseja täytyy tehdä, mitä mä en ole tottunut ikinä tekemään, niin tosi paljon. Ja sitten verikokkeiden mukaan tässä eletään, että mulla on verikokkeet niinku vähintään 2 kuukauden välein. Joskus jopa parin viikon välein. Joo. Ja sitten kun tästä
vähän höllätään tämä reeni, oma reeniä, niin kyllä se aika tiukasti lajin parissa tulee menemään, että tässä on tiettyjä suunnitelmia. Suunnitelmia, mitä aletaan tekemään sitten, mutta lajin parissa totta kai pysytään. Että kun enhän mä muuta edes osaa tehdä, kun mä ikinä muuta teen. No niin, varmaan se on. Ja aika luontevaahan se on tietenkin, että näin pitkä ura kun on takana, niin aika luontevaa se on, että se lajin parissa jatkuu. Että tuntuisi ihmeelliseltäkin jo, jos yhtäkkiä lennosta heittäisi pois. On jo, jatketaan muiden auttamista sitten ja vie Suomen kehonrakennusta eteenpäin sitä myötä. Mutta kiitos Supermassalle haastattelusta ja tsemppiä tuleviin projekteihin ja muutenkin kaikkia hyvää elämälle. Ja ei mitään, kiitos. Ja hyvää kesäoottelua kuuntelijoille. M-Radio kiittää ja kuittaa. Ollaanpa kuulolla.